Saku Mettä tässä, hei, ja tervetuloa seuraamaan tätä kolmatta videota kurssissa, jossa käyn läpi niitä työkaluja, joita tulet tarvitsemaan, kun alat tuottaa yritysvideoita koulutusta tai tiedotusta varten YouTube-videokanavaasi. Keskityn niihin työkaluihin, joita itse käytän, ja yritän parhaani mukaan myös mainita vaihtoehtoisia työkaluja. Koko tämän kurssin perustahan on se, että yritysvideon voi tehdä itse tietokoneen ruudun kuvan kaappaamalla, ja samalla puhumalla siihen liittyvän käsikirjoituksen. Siksi suosituksenikin ovat tähän sopivia työkaluja. Aivan ensimmäinen työkalu, jonka yritysvideo tarvitsee, on yllätys yllätys Microsoft Word tai vastaava tekstinkäsittelyohjelma. Toinen tarvekalu on PowerPoint, eli esitysten tekoon soveltuva ohjelma. Itse käytän Wordin ja PowerPointin komboa, joten keskityn niihin. MS Officen työkalut löytyvät Macille ja Windowsille, ja molempiin ympäristöihin voit myös saada OpenOfficen kaltaisen työkalun, joka on vieläpä maksuton. Ruudun kaappaamiseen voit Windows-ympäristössä käyttää Camtasia-nimistä työkalua, ja Mac-puolella voit käyttää lisäksi ScreenFlowta. Itse teen työni Macillä, joten kaikki kaappaukset, jotka näet tässä kurssissa, on tehty ScreenFlown nelosversiolla. Ilmaisina työkaluina usein mainitaan Capture Me Macille ja Cam Studio PClle, tai sitten esimerkiksi Jing, joka toimii molemmilla. Linkit työkaluihin löytyvät tämän tiedoston lopusta. Neljäs työkalu, jota tulemme tarvitsemaan, on YouTube. Ja sen avulla lataamme tietenkin yritysvideot koko maailman nähtäväksi. Erillisessä osassa käyn läpi YouTuben toiminnallisuutta. Hieman poikkeavana työkaluna haluan myös mainita Animoton, jonka avulla voi tehdä nopeita ja tehokkaita videoita. Animoto on myös yritysvideon tekoon soveltuva sivusto, johon voit ladata omat kuvat, tekstiruudut ja videot. Animoto yhdistää automaattisen algoritminsa perusteella ne kaikki laadukkaaksi perusvideoksi. Animointia videollensa haluava löytää mahtavan työkalun GoAnimate-nimiseltä sivustolta. Sen avulla PowerPoint-pohjaiset ruudunkaappaukset voi höystää elävällä animoinnilla, joka toimii todella hyvin. Kyse on kuukausimaksullisesta palvelusta, ja siksi se ei sovi ehkä kaikille. Kun valitset työkalut itsellesi, mieti millaisten ohjelmien kanssa olet tottunut toimimaan muutenkin, ja yritä löytää vastaavalla toimintalogiikalla varustettu ohjelmakokonaisuus. Toki uutta asiaa tehdessä aina joutuu oppimaan uutta, joten älä pelästy uuden omaksumista, vaan hyppää innolla mukaan. Tämä yritysvideon työkaluihin keskittyvä video päättyy tähän, ja seuraavassa videossa keskitymme käsikirjoituksen valmisteluun, joten nähdään siellä.